Hyvää huomenta. Tänään on lauantai-aamu ja meidän pikkuset on jo 12 päivää vanhoja. Eilen huomattiin, että alkaa pikkuhiljaa silmät aukeilemaan ja ruvetaan käyttämään noita takajalkojakin vähän enemmän. Nälkä on aivan valtava, mutta meidän äiti, eli meidän emo, hän on aivan ihana heille. Nyt ei enää pelota niin yöllä, että äiti käy niiden pikkusten päälle makaamaan, kun alkaa olla jo vähän kokoa. Mutta kyllähän tässä on aika paljon näitä pelkojakin ollut minunkin puolella. Ovat niin sulosia, niin kuin näette, ne rupeaa jo tuossa pikkuhiljaa kiipeilemään. Aili on jo menossa vähän toiseen tissiin. Kaikille hyvää viikonloppua. Ja nauttikaahan tästä kuumuudesta, jos siitä voi nauttia. Kesä on niin lyhyt Suomessa. Nyt aukeaa silmät. Nythän on niin väsynyt, mutta siellä se kurkkii. Moi, että meidän pikku Aili. Siellä kurkistelee jo silmät. No niin. Ihana pikku Aili.